Serafina on loistava oppilas. Meillä ei ole mitään puhuttavaa huonoista tavoista. Tiedän, Serafina, me olemme kasvattaneet hänen hyvin. Niin, Serafina on rakas lapsi. Oi kiitos, isi ja äiti. Niin, hänellähän ei ole sisaruksia. Ei ole, ei. Ei ole sisaruksia. Ei ole mulla pikkusiskoa, eikä pikkuveliä, eikä isäsiskoa, eikä isäveliä. Niin, eli ei sisaruksia. Miten hän on kotona pärjäillyt? Läksyt tulee aina koulun jälkeen tehty. Me painostetaan siihen, että hän tekee läksyt heti koulun jälkeen. Niin, ja mä teen todella. Hyvä. Sinä olet todella mahtava koulussa, eli nyt on vain seuraavan vuoro. Kiitos, että kävitte. Eipä mitään. Kiitos sinullekin. Sinulla on aivan mahtavat väriset hiukset. Kiitos. Olettepa ystävällisiä. Ei mitään. Mennään, Serafina. Tule, kulta. Joo. Sitten seuraavaksi on vuorossa Sissi. Hei. Hei Jonna ja Sissi. Sissillä on mennyt vähän huonosti koulussa. Tiedän, hänellä oli paineita kotona. Katsos kun, tiedäthän. Niin. Minua vähän kiusattiin koulussa. Voi ei, sitten ymmärrän. Niin, ja paras ystäväni auttoi minua. Niin, Roosan lapsi. Ai, Senni vai? Joo, Senni auttoi häntä, kun hänellä oli vaikeaa. Niin. Sitten meillä ei ole enempää puhuttavaa. Hei sitten. Hei hei. Sitten seuraavaksi on vuorossa Roosa ja Senni ja Maija. Ja sitten, niin. Hei Roosa. Hei. Maijalla onkin mennyt hyvin koulussa, mutta kotona ei. Hän on aivan hirveä kotona. Sitten oikeesti minä joudun tekemään hänen puolestaan läksyt. Oikeesti? Ei ole totta. On. Älä yhtään. Voi ei. Sinun täytyy nyt skarpata ja ruveta tekemään läksyä itse. Okei, mä skarppaan. Niin, kun tässä minulla. Hänellä on mennyt tosi huonosti koulussa. Hän tekee kaikkea joka ei ole sallittu. Kotona hänellä menee hyvin. Hän tekee läksyt heti koulun jälkeen ja hänelläkin on ollut paineita. Ja kun hän yrittää auttaa ystävänsä. Niin, olen käynyt myös psykiatrilla. Niin, eikö tuo ole ymmärrettävää? On, se on todella ymmärrettävää. Anna anteeksi. Niin, joten eikö tässä muuta puhuttavaa sitten ole? Ei ole. Hei sitten. Heippa! Maija, jää sinä tähän. Niin, uskoitko tuota? En. Minä tiedän kuinka ilkeä Roosa on. En usko häntä. Kiitos. Olet ihan paras sope. Ei mitään. Hei hei, hei hei.